Guarda, guarda che bello dentro. Sì, che roba. Давай, показал. Назови, брат, по нестеку. Давай, очень быстро. Красавчик! Thank you.
taistelu kahden autoilijan välillä. Siinä on ehkä kolarattu ja toinen sitten väittää, että tämä ajoi alinopeasti. Tämmöinen on äärimmäisen ajoinen. Tuossa tienpuolimassa on mutka tuolla ylhäällä, että se pokkaa sisälle päin se, ja tuo pokkaa, kyllä se niinku kaatuisi tänne tielle päin. Yhden kerran lyöpi kunnolla, niin sitten se lähti. Mutta saa lujaa vaijereita. Tai laittaa löysää sinne. Häh? Ja tuohon kuulon vaijeriin. Joo.